Tällä kertaa mä kuvaan tällaisen videopostauksen kypäräkameralla. Ja me ollaan Jimpankaan menossa siis maastoon. Terve. What a bop. Olet taas nauttinut vähän elämästä. Mä otin sen nyt tähän käytävälle kumminkin, kun tuo tarhinnassa se vaan söi, niin ei syö yhteensä aivan täyteen. Se on siinä. Uuhun. Sitten kaviat. Kaulee aika kuluneet kengätkin sulla. Joo. No kohta pitää kengittää kuitenkin niin. Siitä varmaan kohta joku 5 viikkoa se kengitettiin. Sillä kasvaa nykyään paljon paremmin nämä kengät. Sillä kasvaa nämä kaviot paljon paremmin nykyään. Niin kuin se on syönyt biotiinia tässä nyt toista vuotta varmaankin. Niin kaviot kasvaa paljon vahvemmin ja niistä saa ottaa aika paljonkin. Aina joka kengitykseen. Aikana. Minä nähdään mitään, kun aurinko paistaa. Tästä varsinkin kaikki hiekat ja pölyt pois. Mahan alta. Tällä tänään maasta. Mikä se on? Onko se satula? Oi. Se aurinko nyt joutuu. Tää nykyaika niin hienoa, kun ei puhelimitkaan enää mahu tasku. Tää on niitä varten ihan tämmönen oma vyölaukku, että saa puhelimen piettyä mukana.
mennä sinne. Hevosen kanssa. Siellä on sen pahin vihollinen. Automaattinen ruohonleikkuri. Hyvin. Äsken tuossa vähän aikaa talutin tätä tuolla metsässä, kun siinä tulikin vielä sen verran mutanen kohta, että himppa veti liinatkin, että sehän ei tosta kyllä mene millään sitten. Käännetään mieluummin takaisin, niin sitten mä ajattelin, että mä tuun alas ja kävelen siitä eeltä, niin sitten se uskalsi tulla ihan normaalisti. Että sitten ei ollut enää ongelmaa. Nyt me ollaan siis menossa kotiin päin. Jotenkin halunnut pysyä toi kamera tuolla päässä. Pitäis keksiä joku vähän parempi tapa laittaa se tonne, kun tuntuu, että se ei ikinä oikein meinaa pysyä varsinkaan laukassa. Vaikka tälläkään nyt mikään kauhean semmonen pomputtava laukka on silti. Hyvin! Hieno poni! Me tultiin sitten takaisin sieltä maastosta.
Kello on suunnilleen vartin yli 8. En kyllä muista monelta lähetti. Koulu joskus siinä 7 aikaa. Vielä mä kylmään jimpaan jalaa. Se pääsee karsinaan syömään jo valmiiksi, mutta se saa siellä sitten pitää jalassa sitä kylmää suojaa. No, näyttäis nyt siitä. Maasto meni hyvin. Jouduttiin aika paljon käveleen. Se pohja oli niin kova. Mutta. Saatiin sitten siitä loppumatkasta kumminkin otettua ihan laukkaakin ja reippaampaa ravia. Ei tietenkään kauhean pitkästi, mutta jonkun verran nyt kumminkin. Jimppa meni mukavasti, se uskalsi hyvin mennä siellä metsässäkin, vaikka siellä olikin aika mutaista. Vaikka siinä yhdessä vaiheessa mun pitikin sitä vähän taluttaa. Ensiksi kastellaan toi jalka ennen kuin mä laitan siihen sen suojan, niin se kylmää vähän paremmin, kun se on valmiiksi kasteltu. Terve. Tää kohta ruoka. Nyt jimppäässä on saa iltaruuat. Saa sen aikaa pitää sitä jalaksi ja sitä hommaa. Jätänpä tuolta kaikki. Ruohot ja aina. Sitten katsotaan paljon vielä. 23. Se saa olla siellä suunnilleen 10 minuuttia, ehkä vähän yli jalassa se suoja. Semmonen videopostaus tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte. Heippa!